Scent of a Woman, tango siitä leffasta. Masada Japani, ja tässä kohtaa kyllä ensimmäinen ajatus, joka nousee mieleen, on se, että missä oli tämä Mao Asada toissapäivänä, kun naisten mitaleista luisteltiin, tai eilen, kun naisten mitaleista luisteltiin. Silloin hän oli kovin kovin totinen, ja valmentaja Tatjana Tarasovan valitsema Hatsaturjanin raskas musiikki vielä jotenkin sitoi hänet täysin. Nyt nähtiin vapautunut, iloinen.